Morjesta! Siinä on meidän tämän päivän projekti. Fantikki S-Sport sähköavusteinen polkupyörä. Laitetaan siihen vähän Uberia pintaan, sitten lähdetään testaamaan, että minkälaista sillä on polkea. Mä vähän testailinkin sinne, minkä värisiä pinnapillejä laittaisi, niin päädyin siihen, että valkoisia ja punaisia. Nyt löytyy muuten valkoisia ja myös vihreitä pinnapillejä Fotonetista ja meidän nettikaupasta. Uudet värit saapuneet. Ja Uberiks, mikäs ton nimi nyt onkaan, Rachel, mikä Uberbombissa taitaa olla ainoastaan tätä grafiikkaa. Sitäkin löytyy Motonetista ja nettikaupasta. Ja sitten Fastia. Teikai siinä. Aletaan vähän zoomailemaan teippejä. Tuohon tei ensimmäisen palaa Rachelista. Eli aika tämmönen huomaamattomalla linjalla ajattelin lähteä liikenteeseen. Ensimmäinen tarra on liimattu ja se on mielestämme hyvä. Minä ja Halve täällä arvioidaan sitä. Ja hyvältä näyttää. Mä tykkään silleen, että jättää aina nämä alkuperäisetkin teipit paikalle ja sit vaan lisäilee siihen ympärille. Sit voisi tohon alle laittaa tosta lisää samaa mustavalkoista ja sitten punaista Fastia rupeis ehkä laittaa sitten tänne putkiin. Varmaan soirottamalla voisi olla siistee tehdä. Alatko sä Halme laittaa pinnapillejä? Näitä on helppo laittaa. Mitäs tähän. Kynnen laitat tonne väliin. Tolleen. No. Ja sitten vaan tuonne. Ja sitten työnnet paikalle. No. Voi laittaa vielä tälleen polkupyörissä, että vähän vääntää tätä pinnaa ja työntää sinne väliin sen, niin sinne ei tule mitään rakoa. Selvä. Mä oon niin pitkät nää pinnat polkupyörissä, ettei ne tarvii lyhentää. Siihen vaan. No. Vaan täytyy katsoa, että ne menee sitten oikein. Eli tähän tulisi sitten punainen, valkoinen, punainen, valkoinen, punainen, valkoinen. Eli just meni väärään kohtaan mun malli. Sieltä tulee bling blingiä. Siellä on nyt molemmin puolin teipi. Sitten mä ajattelin, että rupes niitä soiroja kokeilemaan tänne. Ja tänne. Mä ehkä aloitan tästä, koska mä luulen, että se on varmen tyyli. Tuosta vaan mittaa. Se on ehkä tommonen pikkusen paksumpi kuin tussi. Joo, usein. Tuo on kyllä hehkutettava. Katoppa Halme. Oho. Eikö oo pikkusen siisti? Toi on siisti. Se on ihan kuin tois maalattu toi runko. Ui ui ui. Niin se on tehty. Pirunnise! Eihin sitä sitten shotkee lisää. Voit sitä jatkaa tonne samaan. Sinne vois melkein jatkaa. Tähän vois tehdä sitten vähän paksumman. Pitäisköhän se tehdä ihan sapluunalla, että se lähtee tästä punaisesta. Voisi tehdä ihan sapluunalla siinä. Joo. Yeah. Tämä edellinen Uberi kiinnitti semmoisen. Tän voisi melkein koittaa, että tuolla olisi mahdollisimman paljon punaista, joka lähtee tuolta. Ja yläpuolella maassa on paljon mustaa. Semmonen siitä tuli. Höh, onpas tylsä tältä puolelta. Ai niin, siinä on Ubereita. Nice! Näyttääpä freesiltä noin pinnapillit. No, meikä kyllä digaa. Alright, alright, alright. Ei se muuta kuin sitten tälle puolelle vaan teippiä ja loput pinnapillit paikalle.
Tällekin puolelle laitetaan samanlaista soiroa kuin toisella puolella. Tää soirohomma on musta kyllä pyörissä niin aika toimiva monesti. Tuohon ensin painaa sen kiinni. Sitten venyttää jonkun verran sitä, niin se menee aika helposti näistä kaarevistakin yli. Noin. Aika hyvä on sekin. Sitten voitais laittaa tohon vielä. Siis mulla oli siihen tässä. Tää on tää vähän liian. Tää on joku ylijäämäsoiro, mutta testataan. Jos tää vois mennä ihan suoriltaan siihen. Noin ja. Ties lähtee tosta tuolta. Siinä pohjaväri on musta, niin se istuu sinne ihan hyvin. Nice! Sitten tälläkin puolella vielä tohon. Eikö tässäkin olisi tullut se vanha sapluuna? Tässä on tää Fantikin teksti. Onhan se toisella puolella eri päin. Ei se kyllä olisi toiminut. Tää on nyt aika niin se. Joskään siihen SFT-pikkulogot johonkin liittyy. Tässä näkyy minkä kokoisia näitä on. Eli nää on niitä 15 cm. Tää on 30 cm. Ja siinä on 50 cm. Ja nyt me otetaan nää pienimmät. 15 senttistä. Niin ja tuolla on vielä toi ihan pieni lori. Mutta mihin? Mihin? Olisiko tuolla hyvä? Tuolla voisi olla kyllä aika snätti paikka. Se siinä? Juh. Oho, siitähän tuli hyvä. Kyllä tää melkein voisi tähän sopia tää. En tiiä. Ei se kyllä siellä olekaan hyvä. No tää oli sille ehkä paras paikka. Niin, siihen vaan sapluunalle. Se on kyllä parempi paikka. Eiks toi noin ihan hyvä? Mitäs? Sä rupesit tällä taiteilee vanneteippeen. Ui! Nää on tolleen siisti. Pirun. Sä nyt innostuit, kun me tehtiin sullekin vanneteipit. Joo. Pitää olla joka paikassa laitetaan autoa. Niin. Trukkiinkin vanneteipit. Kyllä. Tohonkin voisi tuohon pullokärryyn meikin laittaa vanneteipit. Pitäisikö laittaa? Joo. Tänne tosissaan laitti Triumph Daytona vanneteipit. Työkalu toimii siis silleen, että tuosta ensin läpi. Tuolta, sitten tältä puolella, missä on toi väkäne, se menee siitä. Sitten se liimataan tuohon vanteeseen, ensin käsi vähän matkaa. Ja sitten ruvetaan painaa tällä. Sitten vielä kuumaima puhaltimella vähän puhaltaa ja painelee, että se jää siihen sata varmasti kiinni. Ui, ui, ui! Mitä ootte mieltä, kommentoikaa, että
Voiko teipata näinkin vähän? Ja laittaa pelkät vannetteet. Se on niinku minimalisti teippausta. Yksi logo tarra sillä. Sullini tuli taas kysellä jotain tyhmiä. Mä tulin antaa neuvoja. Aha. Kiitos. Mä menen jatkaa niiden neuvojen mukaan. No niin, selvä. Joo. Eli kuten Halme tuossa toteskin, niin aina ei tarvii olla välttämättä niin hirveä tarkka ja systemaattinen, että voi saada hyvää tulosta aikaa. Tai ainakin me uskotaan niin, että nyt kokeillaan sitä. Elikkä tohon teipit, niin mä vähän tästä aivan täysin käsivaralla. Suurin piirtein jos tosta tulisi noin nuolet siihen mukaan. Laitetaan tosta se jo kapenemaan. Ja. Tollanen pala. Silloin ei tarvi välttämättä ainakaan olla niin systemaattinen kuin toi pohjaväri mätsää, koska siitä ei sitten aina niin tarkkaan näe, mistä se teippi alkaa ja mihin se loppuu. Se on vähän viimeisempää. Aika hyvä. Summa sä veetit kyllä. Mut silloin kun se pohjaväri tosissaan natsaa, niin se ei ole niin tarkkaa. Joo, hyvä. Jui. Noniin. Pikku teipin palaset vielä ja sitten lähdetään test ridelle. Pirunais. Semmonen sitä nyt tuli. Mä oon kyllä aika tyytyväinen. Ui jukra, nyt vaan vähän testi ajaa sitä ja sitten me lähdetään itse asiassa Hupikon tapahtumaan ja me otetaan noi pyörät tai toi pyörä mukaan ja muutama muu pyörä mukaan ja lähdetään vähän Helsinkiin kikkailemaan noin. Mitäs Halme, sä lähit tällä edellisellä meidän projektilla vähän ruopimaan. No, se on ammu. Se on ammu, eikä käyntiin lähde vai? En koittanut vielä. Se on hauska vehe kanssa. Mut kauan meillä meni aikaa, kun me teipattiin toi pyörä. Ei meillä tuntia mennyt varmaan. Ehkä tunti. Se oli kyllä nopea teippaa. Polkupyörät kyllä teippaa tosi nopeasti tuolla tekniikalla, että vetää vaan noita soiroja. Ja... Mutta teippeihin suosittelen ottamaan sitä teippiä, missä on sama pohjaväri kuin sun pyörässä. Ja tähän meillä meni teippiä. Menikö meillä 2 tätä punaista vai 3 tätä punaista? 2 tai 3. Ja tätä meni vissiin... No yhdelläkin olisi selvinnyt, mutta taisin laittaa 2. Sitä nyt sattui siinä olemaan. Noin. Sellainen kyrystys. Jännän äärellä. Et päässyt ylemmäs. Tevaa kulmaa, mikä aiheutuu suhteessa tasaiseen maanlakeen. Ja sieltä tulee tuhleuberin perässä ja pistää pikku endokka. Eikä edes langen. Tukla selkeästi syttyy henkiin kameran edessä. Nyt tulee Juha. Vauhti ei muu. Pääseekö ylös? Kyllä pääsee. Juha on valloittanut ensimmäisen tasanteen, pääsee toiseen tasanteeseen noin puoleen väliin. Nyt ovat paineet kokonaan Turtle-Uberin puolella. Aikooko Juha kavuta tälle? Oi, Turtle-Uber tulee kylkeen. Turtle-Uber meni toisella, pääsi toisen. Turtle-Uber meni keulaan ympäri. Pyörä on aivan pilalla. Mitä tästä seuraa? Sama on alaspäin meno. Juha tulee portaan
Mitä tekee Turtle Uber? Epäilemme, että Turtle tulee täysin. Kaarinat oli ihan siitun solmussa. Solmussa saa. Vieläkö Turtle Uberilla on toimia uuteen? Oh my god! Turtle Uber on jälleen saavuttanut tasonsa ja pistänyt kippasensa. No niin, kun nyt lähtee työntämään. Miten meillä menee? Siellä selkeästi keulaa hae. Keulaa hae. Uskomaton. Tai mitä sanot, Janne? Sanoisin, että tuo jalkapallo on kanssa jännittävä, mutta eipä se ole sähköjalkapallo. Sieltä tässä sähköjalat. Ota uusi! Meni vituis. Kato miten hyvin. Joo, meni vituis.